Tappio Sarake sieltä kuuden viime pelin ajalta. Eilen pelitä pelannut viikon kahdessa aiemmassa ottelussa. Ja näin, pelit joilla... kolmen pisteen voiton kiertäminen ja lähtee hyvällä fiiliksellä joulutaululla. Siinä mennessä hyvällä fiiliksellä. Oi, ja kiekko on maalissa! Markkula koittaa rynniä laadasta väkisin läpi, Nevaho. Ja kiekko pomppaa, käsittämätöntä! Mitä täällä tapahtuu? Aivan käsittämätöntä, katsokaa! Sen huono syöttää, sitä pääsee pelitä sitten hyökkäämään vihaa. Vai se tulinen kuti menee maaliin! Ja järjetön kanuna. Aivan tuonne yläputken alle. Päästä pois millään, kun siellä on kiekko, sitten pomppu enemmän ja vähemmän. Hoi! Koponen! Ville-Matti Koponen! Mies, joka pystyy Hermes pitämään. Koponen vihavainenkin on se paikassa, mutta Koponen yllättävää, että ylipäätään lähtee laukomaan. Pystyy pitämään kiinni kiekkoa. Lahtinen. Lahtinen. Veiva ja se on siinä! Nyt on nähty se! Niskanen onnistelema maali, Roope Mäkitalo iskee. Ja tästä Lahtinen, ja tuosta paikasta ei voi. Päälle olisi ajettu. Ryntäämys jäähyä, se oli Westerholm torjuu. Ja nyt on kiekko sitten pelittäjän maalin takana. Ehkä jonkinnäköinen oikeus murhattua jäähyy, mutta nyt kun sitä ruvetaan kitisemään. Pöytällä 60 pelaajaa. Nevaho. Pelität siirtelee. Nyt lähtee laukkaus, menee vahja vihavainen maalintekijänä. Pelität 4-3. Ja tästä nähdään. Vihamainen hakee. Ja sieltä se vaan lyrähtää juuttaa tämä peli. Ottelussa, jossa kaikki on aivan auki. Ja sieltä tulee nimittäin. Hermikselle ei ottelussa ollut rangaistuksia. Ottelussa aiemmin nyt niitä on sitten kaksi peräkkäin. Ja kovasti kiekko uskitaan, kiekko on maalissa. Ja katsokaa, kuka on maalintekijä? Kuka on maalintekijä? Se on Tatu Vihamainen viimeistelee hattutempun. Kotiyleisön edessä. Ja se oli kyllä... Tämä maali on niin sanottu väkisin väännetty. Ja sieltä Vihamainen. Pelitä Turussa hävisi 5-0. Edemässä Espoossa 7-0. Ja siellä! 5-5! Lahtinen lähtee polkemaan. Lahtinen. Nyt hakee. Kumpa sitten ratkaisua tekee maalin! Severi Lahtinen! Raskaisee. Henkilökohtainen. Taitomaalle. Mitä hän sanoo Lahtinen linjatuomarille? Täällä jotain vielä siellä kommentoimassa. Pelität voittaa ottelun 6-5 ja tässä nähdään ottelun ratkaisu. Heinolainen kotileisö saa haluamansa ne voiton. Vaikka se 13 arvan tulkka, mutta Lahtinen seuraa hyvin tuon. Ja näyttää voitto maistuvan kyllä. Todella makealle Heinolan pelitoille ja Heinolan katsojille.